Ja aloitan tästä päivän ohjelmasta. Me tullaan ensin puhumaan ihan lyhyesti siitä, mikä on Vikon webseminaari, mikä on tämä idea tämän taustalla ja millä tavalla me tullaan tätä toteuttamaan. Sen jälkeen puhutaan Control-aikataulutuksesta, resurssipohjaisesta suunnittelusta ja ohjauksesta, tämä perusajatus Control-ohjelmiston takana. Sen jälkeen siirrytään Control 2009, katsotaan mitä uusia ominaisuuksia ohjelmistoon on tuotu mukaan ja katsotaan demona live-esitys ohjelmiston käytöstä. Loppupuolella käydään sitten läpi lisenssointiasioita, toimitusta, miten tämä ohjelmisto saadaan teille käyttöön. Ja aivan tämän esityksen lopussa niin me ollaan varattu aikaa kysymysten esittämiseen ja tämä tulee toimimaan niin, että estätte ne chat-windon tai ikkunan kautta. Me käytetään tekniikkaa, jonka nimi on GoToWebinar. Se on hyvin kevyt ratkaisu, joka tuo teille kuvan internetin kautta. Te voitte kuunnella tämä esitys joko tämmöisen voice over IP:n eli tietokoneen kaiuttimien kautta tai soittamaan meidän konferenssipuhelinnumeroon. Äänen kulku on yksisuuntainen, eli te pystytte kuuntelemaan meidän ääntä, mutta ette itse pysty esittämään kysymyksiä tai vaikuttamaan tähän puhumalla ainoastaan chat-windowin kautta. Sitten vielä muistutus siitä tulevia seminaareja ajatellen, että jos aihe on kiinnostava, mutta tämä ajankohta ei välttämättä sovi teille, niin kannattaa kuitenkin aina ilmoittautua kyseisen tilaisuuteen, koska silloin saatte suoraan myös linkin nauhoitettuun seminaariin sähköpostitse. Tulevien aiheiden osalta tämä on meidän ensimmäinen webinaari ja nyt me puhutaan Control-ohjelmistosta. Ensi viikon perjantaina saman aikaan kello 13, niin me puhutaan Vico Officesta, eli tämmöisen uuden sukupolven BIM-ratkaisu, missä Vico vie ohjelmistot Constructor, Estimator ja Control täysin uudenlaiseen käyttöympäristöön, joka on tietokantapohjainen, täysin integroitu, ei enää liikuta eri ohjelmistossa, vaan yhdessä ainoassa tietokannassa ja myös tämmöinen BIM-alustasta riippumaton, eli mallinnustyökaluna voi toimia yhtä hyvin Tekla, Revit tai ArchiCAD kuin meidän oma Constructor-ohjelmisto. 2 viikkoa tämän jälkeen, perjantaina 29.5. jälleen sama aika, kello 13-14, niin esitämme Vico Change Manager-ohjelmisto, joka on suunnitteluohjaustyökalu, millä vertaillaan tuhansia piirustuksia minuuteissa, hallitaan suunnitteluprosessi, visualisoidaan muutokset, jaetaan vastuu ja varmistetaan, että suunnitteluristiriidat tulee korjatuksi. Ja tässä vielä erillinen maininta siitä, että päivämäärä on muuttunut. Me ollaan siirretty tätä viikko eteenpäin aikaisemmin annetusta ajankohdasta. Ja tämän myötä siirrytään varsinaisen aiheeseen eli kontrolliin. Ja meille estää usein kysymys siitä, että miksi Control-aikatauluohjausta, mitä täällä on niin erikoista. Ja minulla on tässä tapana esittää tämä toisen puolen, eli näyttämään tai kysymään, että mikä on teidän aikataulusuunnittelun tilanne yrityksessä tällä hetkellä. Vastaako projektin yleisaikataulutyön todellista kulkua? Onko valittu tuotantojärjestys ja ajoitus paras mahdollinen? Kuvaako teidän yleisaikataulutyömaan nykytilannetta ja käytetäänkö teidän aikataulua ohjausvälineenä? Ja mä uskon vahvasti, että Control tuo lisäarvoa näille kaikille osa-alueille ja pystyy tehostamaan ja parantamaan tuotannon ohjausta. Jos katsotaan, miten aikataulusuunnittelu tehdään ja miten se toteutuu teorian mukaisesti, niin tämä kuva on otettu rakennusteollisuuden aikataulukirjasta, miten aikataulua suunnitellaan. Ja aloitetaan tästä ylimmästä ympyrästä, missä meillä on rakennusajan kirjojen tarkastus, eli otetaan kantaa siihen, että minkä verran aikaa meillä on, onko meillä kiirettä, onko meillä paljon aikaa, ja sen pohjalta alkaa ensimmäinen hahmotus siitä, että milloin me tätä projektia rakennetaan, paljonko meillä on aikaa. Toinen vaihe on tehollisen rakennusajan määrittäminen, eli kuinka suuri aika meillä oikeasti on käytettävissä. Eli
12 kuukauden projektissa pitää huomioida mahdolliset lomat, jouluaikaa, talviloma, onko työmaa käynnissä kesäkuukausina, onko meillä pyhäpäiviä, pekkaspäiviä, joka vaikuttaa aikatauluun. Kolmas vaihe on projektin lohkojako, eli määritellä, että mitä me rakennetaan, jaetaan projekti taloittain eri lohkoihin, laitetaan lohkot työkohteisiin, työkohteet mestoihin ja määritellään, että minkä tyyppinen projekti meillä on ja miten sijainnit on määritelty. Ja tästä alkaa sitten varsinainen aikataulusuunnittelu ja mietitään, että mitkä tuotannon tehtävät meillä on, minkälaiset urakkajaot. Silloin siirrytään varsinaiseen aikataulutukseen eli tehtävien keston määrittelyyn, ajoituksiin, tahdistukseen ja rytmitykseen, jossa Control tuo valtavasti lisäarvoa paikka-aika-kaavio-suunnittelun avulla. Ja tämä tuo meille projektin kokonaishallinta näkymään siitä, että mitä me ollaan tekemässä. Ja täällä pitää huomioida se, että tämä ei ole kertatapahtuma, vaan tämä on jatkuvasti iteroida sitä mukaan, kun saadaan enemmän ja enemmän tietoa projektista, niin tämä tarkentuu ja meidän aikataulu jalostuu. Meiltä on myös kysytty, että mitkä on sitten ne 3 vahvinta ominaisuutta, mitä tässä ohjelmistossa on. Jos pitää valita vain 3, niin mitkä ne ovat? Ja mä oon poiminut tähän paikka- ja resurssipohjainen suunnittelu ehdottoman 1. Toinen on valvontatyökalu ja 3 on ohjaustyökalu. Ja te näette, että nämä kaikki 3 viittaa suoraan takaisin tähän alkuperäiseen kysymysten asetteluun, eli vastaako aikataulutuotanto, käytetäänkö ohjaustyökaluna, miten hyvä meidän ajanhallinta on yrityksessä. Katsotaan näitä alkuun yksi kerralla ja mitä Control tuo näille lisäarvoa. Aikataulutus, niin voidaan sanoa yleisesti, että aikataulutus pitää saada projektista kustannustehokas, aikataulu pitää olla luotettava ja se pitää olla toimiva. Mitä tämä tarkoittaa on se, että meillä on oikea suoritusjärjestys työmaalla, meillä on rytmitetty tuotanto, me minimoidaan häiriöt niin pitkälle kuin mahdollista. Ja resurssipohjainen määrin perustuva suunnittelu niin mahdollistaa tämän luotettavuuden ja se, että me voidaan jakaa tietoa organisaation sisällä ja myös muut kuin ne, jotka ovat aikataulun suunnitelleet, pystyvät ottamaan kantaa siihen, että onko tämä aikataulu hyvä vai huono. Ja kaikki nämä yhdessä tuo mahdollisuuden huomioida kaikkien urakoiden yhteistoimintaa työmaalla. Kuva, joka tähän on valittu, on Empire State Building, mitä näette nyt ruudulla. Ehkä mielenkiintoinen tieto on se, että tämä on yksi ensimmäistä hyvin tunnetuista hankkeista, missä käytettiin paikka-aika-kaavio-suunnittelua. Tämän hankkeen rakentamiseen käytettiin pikkasen päälle vuosi, ja täällä oli parhaimmillaan 1000 työmiestä työmaalla. Ja jo silloin todettiin, että ainoa tapa hallita tämä on paikkapohjainen suunnittelu.